Että yleensä lähdetään jonkun teeman kanssa liikkeelle melkein, että on joku yhteinen ongelma tai joku kysymys, mihin haetaan sit sitä ratkaisua, niin se on aika hyvä tapa niin saada joku toinen varsinaissuomalainen innostus. Mutta uskoks, että se on semmoinen asia, että jos ei itse kykene tekemään yhteistyötä ja verkostoitumaan, se pystyt sitten jakamaan myös muille sitä tietoa siitä, että kannattaa lähteä niin kokeilemaan, että löytyisikö kumppani jostakin muualta tai löytyisikö joku toinen, jonka kanssa voisi ehkä asioita sparrata ja viedä eteenpäin. Toimintakeskeisyys on ollut tässä foorumissa semmoinen, mikä on jäänyt, niin kuin, että on niitä semmoisia riittävän monta kysymystä ja aloitetta ja tekemisen paikkaa ja semmoista, mihin voi liittyä. Että ei tarvitse niin kuin jotenkin aina itse osata sitten käynnistää niitä, kun on aika hyvä rakenne tässä yhteistyössä, että on monenlaista jo valmiina. Sitten kun lähdetään sitä yhteistyötä tekemään, niin mun mielestä kaikki lähtee siitä, että meillä on joku yhteinen tavoite ja yhteinen visio ja sitten lähdetään viemään rohkeasti niitä asioita eteenpäin, mitä me halutaan tavoitella. Niin ja kai kumppanuus on sitäkin, että pystytään tarkastelemaan sitten niitäkin kohtia siinä yhteistyössä, missä ei ole heti onnistuttu. Et eihän se ole semmoinen staattinen olotila, että kun kerran ollaan kumppanuus pistetty pystyyn, niin siinä pysytään, vai kyllä senkin täytyy elää ajassa ja tarpeissa ja tilanteissa. Vertaistukea. Se on muuten keskeistä kumppanuudessa, vertaistuki. Kyllä, ja se, että oikeasti kuuntele. Mun lupaus on se, että kaikki ne asiat, jotka vie maakuntaa eteenpäin ja on niin kuin tärkeitä maakunnalle, niin kyllä mä niin kuin uskallan luvata, että niihin pyrin oman organisaationi aina mukaan tuomaan. No, varsinaissuomalaiset on tietyllä tavalla oman arvontuntoisia. Että he on niinku, että kyllä me osataan tämä juttu ja aika niinku sellaista tuntuu niin välillä jopa, että niinku aika arvokasta, kun saa varsinaissuomalaisen kumppanin.